Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään, vitsi, kivat finnit, no ihan sama, mutta tänään tosiaankin muokataan tallialueesta taas kerran talvinen, koska on talvi, niin totta kai pitää olla vähän lunta. Mutta tänä vuonna me ei tehdä ihan niin talvista, että olisi pelkästään lunta, koska mä en jaksa täällä kaikki hiekkoja pois. Ja se lumi, mitä mulla oli viime vuonna, oli niin semmoista höttöä, että sitä lenteli mun hiuksissa ja sitä oli joka puolella, niin nyt tehdään vähän hillitympi. Ja tosiaankin mä ajattelin tähän niin, että kivien alta kaikki tietysti vihreät lähtee pois, niin täällä tulee lumimättäitä ja tonne lumimättäitä, tonne taakse vaihdetaan taustamaisema ja näin. Ja laitetaan sitten täältä vähän näitä lumisia, näitä kuusia sun muita koristeita. Eli nytten aletaan ottamaan näitä kaikkia vihreyksiä täältä pois, ei kiviä, koska... No otas mä kivetkin pois. Ei kiviä tarvitse. Ei kiviä tarvitse pois. Sienet ne ainakin. Sienet ja ruohot. Ja kukat. Joo. Vitsi, me molemmat täällä olla ihan niiskutetaan. Okei, mulle tuli alkoi niiskuttaa vasta, jos mä aivastin äsken. Se on se syy, minkä takia. Mä niiskutan sen takia, mulla on nuha. Don't be shy, girl. Mut joo, eli tänä vuonna tulee tosiaankin totta. Vähän niinku ei nyt joulukalenteria, en mä sanoisi joulukalenteriksi, tänä vuonna tulee adventtikalenteri, eli sunnuntaisin tulee yksi osa ja se on sitten vähän niinku semmonen elokuvasarja tai lyhyt elokuvasarja, että ne on pidempiä ne osat, mut ne liittyy toisiinsa. Eli vähän niinku mulla on ennenkin ollut moniosaisia lyhäreitä, niin tää on sitten saman kaltainen, että tulee monta osaa. Ne pitää olla isoina mättäinä, koska me saa helpommin pois, jos ne laittaa pikkupalasina, niin sitten ne tehdään. Tässä on lumet, mitä tänne tulee, eli tämmöstä vanua. Siitä. Nää on mun mielestä ihan sikakivat. Ne jotenkin sopii. Oho. Ei nyt kaikki hiekat levitä mun huoneeseen. Pupula ei muuten voi olla talvella ulkona. Pupula lähtee pois, tai puput ainakin lähtee sieltä. Se siellä vaan lunta tekee. Joo. Kyllä se näyttää siltä, että se on vaan luossa. Kyllä sitten se näyttää. Kyllähän tuolla on pysähtynyt, ei siinä mene. Nyt on ihan tylsän näköistä. Ja sitten tulee lunta tonne. Ja sinne lumen sekaan sitten tungetaan myöskin vähän vihreyttä. Niin näitä tämmösiä vähän lumisen näköisiä oksia sitten tonne, pikkukuusia ja tämmöset. Tohon keskelle ei tule lähdettä. Joo, lähde pois. Ei voi. Ei kun siihen tulee tää kuusi, mistä tulee tää valo. Tämä on joulukuusi. Nää. Onko siinä? Lunta tuli raikasta pisää. Ole hiljaa. Eli siis toi on tossa. Sitten mä haluan niitä lahjapaketteja tonne alle. Mut mä en tiedä, missä mun lahjapaketit on. Mun kaikki joulutavarat on kaikki ihan levällä. Okei, mä voisin tehdä tän alueen nyt valmiiksi tässä. No mä tiedän, että täällä on vähän kisaitiot. Löytyykö? Nyt on tää alue valmis. Pitää muuta ottaa tuon matto tuolta pois, kun kuvasin sitä piilosta videolta. Mutta tää on nytten aika lailla ready tää kohta. Ei tänä enempää lunta, mä en tänä vuonna laita, koska tuskaa muuten. Ja sitten pitää laittaa lunta
tonne kattojen päälle, puun päälle ja näin. Tai vähän jotenkin. Noin. Hei joo, mitenköhän tän taustamme on saa pois, kun... Eikö joo, okei. Okay. Okei, okay. Se oli aika chillisti. Irti. Ja pistetään se sitten paikoilleen. Eiku, noin. Nytten on siellä. Mut siitä tietysti tonne myös lunta. Meikä sitten laitteli tonne tota lunta ja no unohdinpä laittaa kameran kuvaamaan. Mm. No mut mä parantelen sitä vielä, koska noi on liian tommosia. Mä olisin pitänyt laittaa enemmän sellaisia isoita mättäitä. Okei, tästä tuli heti paljon talvisempi, kun saatiin tuolta se tausta pois. Nyt ei ole ollenkaan niin paha, mitä mä ajattelin. Ja mä pistän lunta vielä tonne reunaan ja tonne reunaan, niin sittenhän tää oikeesti on aika hyvä. Et ei se nyt kun tuolta lähti ne vihreät pois, niin nyt tää ei edes haittaa, että tässä näkyy hiekkaa. Okei, nyt näyttää ihan superkivalta. Mä oon nyt tosi tyytyväinen. Koska mun mielestä se, jos olisi pelkästään lunta eikä yhtään hiekkaa missään, niin se olisi myöskin, tai mitä viime vuonna oli, niin se oli ehkä vähän jopa ehkä hieman tylsä. Niin tää on mun mielestä nyt oikein kiva. Sitten totta kai tässä on tämmönen puu, niin siihen pitää laittaa vähän lunta päälle. Jotenkin. Siis mä voin olla ainoa, kenen mielestä toi näyttää enemmänkin vaikka hämähäkin seitiltä. Mut tästä kun esimerkiksi katsoo tonne kentälle päin, tai tästä, niin mun mielestä näyttää ihan superkivalta. Tohon. Noin. Siinä. Vielä pitäis tää kohta tästä nyt saada jotenkin siistiksi. Mä en yhtään tykkää tästä kohdasta mun tallialueella. Mä en tykkää näistä johdoista, mitkä menee tonne, mutta kun mä en saa nyt mihinkään muuallekaan. Ja toi repsottaa tosta tolleen tyhmästi. En tiedä, mun pitää keksiä tähän jotain. Nytten, kun tässä on tämä, ja puput lähtee pois, koska on talvi, niin puput ei nyt voi olla sitten tossa ulkona, niin mä ajattelin ottaa tämän koiran kopin taas käyttöön ja pistää sen tähän kohtaan. En mä tiedä, sopiiko se siihen, mutta en mä mitään muutakaan keksi. Kattokaa, mikä läävä. Ai niin, ja totta kai tänne taaksekin. Siis mä oon tähän kohtaan nyt jotain... Mut mä en voi laittaa tähän taustamaisemaa, koska mun pitää saada... Tässä on seinä. Mun pitää saada mun käsi tänne, että mä pystyn laittamaan tallialueelle valot päälle ja valot pois. Tässä on tämmönen hieno taustamaisema, kun se vaan pysyis. Ja sitten on... Näin. Jee! Yeah. Okei, okay, something happened, koska nyt on ilmassa. Siis mä oon nyt aivan sekaisin, siis kattokaa. Tämä irtosi. What? Mä en jaksa tällaista nyt. Tää tallialue näyttää nytten täältä. Mun mielestä on ihan superkivan näköinen. Ja
ihan tarpeeksi talvinen mun mielestä. Mä laitoin tonne ton koiran kopin. Ja sitten tänne vähän yksityiskohtia, niin siellä on tommonen arkku ja sitten tuossa on nyt lehokit. Ja mun mielestä tästä tuli ihan tosi kiva. Nyt mä laitan tänne vielä pari heppaa tonne tarhoihin, mutta muuten tää on valmis. No niin, nytten on valmista. Tää video ei varmaan kauhean pitkä, mutta no kuvasinpahan nyt kuitenkin, kun en oo kerennyt kuvaamaan kauheasti videoita, niin ainakin tämmönen pikkuvideo tulee. Ja joulukalenteri alkaa sitten ensi sunnuntaina, eli ei tule vielä joulukuun ensimmäinen päivä, vaan se on vähän niinku adventtikalenteri, eli tulee sunnuntaisin, paitsi sitten mä en oo ihan vielä päättänyt, että tuleeko vikaosa silloin 24. päivä lauantaina vai sitten vasta 25. päivä sunnuntaina, mutta katsellaan. Joka tapauksessa kiitos, kun katsoit tämän videon ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moikka!